No niin. Siinä on pilikille nyt kulkupeli. Eomerilta ostettu tämä ja se on Snow Dogki. 13 hevosvoima. Nelitahtikoneella ja kahdella pulukalla. Ne on tuommoisella aesolla kiinni ja tähän tullaan sitten vielä niin kumppanipulukkaan tämmöset penkit. Sillä sitten päässöön jäällä. Jäällä, että pystyy pitempiä, isompia alueita kyllä tutkimaan ja järviä, kun tällä päästelyä menemään. Ja tämähän menee ihan tuommoisen, en tiedä sopiiko minun aatto, mutta farmari aatto, että varmaan tuossa isän aatossa aina kuljetetaan tämä sitten jäällä. Varmaan auton kyytti se ainakin sopii. Ei tarvi mitään erillistä kärriä niinku moottorikelkasta. Kelkassa. Tällä pystyy ajamaan poiketen moottorikelkasta niin vaikka nurmi, ei tarvi lunta välttämättä, pystyy nurmi metässä ja mehtämiset hirviäkin vettää tämmöiselle, että se ei tarvi lunta tämä kulukki, että kun se kulukko, niin ei tarvi lunta ollenkaan. Melkein pystyy missä vaan ajamaan. Kesällä talvella. No niin. Tässähän on sähköstartti sitten. Sanoa, että 5/5.